No hei, mä oon Mari. Mä oon kotkalainen vaimo ja äiti, Kouvolassa opettaja. No, asiakasraati on sellainen ryhmä ihan tavallisia kotkalaisia ihmisiä, kellä on vähän erilaiset elämäntilanteet ja taustat. Edustetaan niin kuin kaikkia kotkalaisia. Ja asiakasraadissa ollaan kokoonnuttu tässä talven aikana muutamia kertoja, pohdittu erilaisia meripäiviin liittyviä juttuja, ideoitu uusia ja vähän niin kuin mietitty erilaisia kuvioita vanhoille jutuille, mitä on ollut jo aikaisemminkin. Mä oon ollut aika monena vuonna mukana vapaaehtoisena meripäivien infoteltassa töissä, jakamassa neuvoja ja auttamassa ihmisiä erilaisten meripäiviin liittyvien asioiden kanssa. Joitain vuosia sitten siinä meripäivien infopalvelupisteessä autoin erästä ihmistä, neuvoin hänelle paikkaa, johon hänen tarvitsi mennä, ja siinä jonkun aikaa oltiin tätä asiaa käyty läpi ja mietitty, kunnes sitten yhtäkkiä molemmat tajusimme, että hei, me ollaan oltu samalla luokalla, ei ole nähty toisiamme yli 30 vuoteen, ja se oli kyllä tosi hauska tilanne. Ajattelin, että ihan mahtavaa oli tällainen kohtaaminen siinä. No, se liittyy just näihin kohtaamisiin. Mun mielestä parasta meripäivissä on se, että täällä Kotkassa on kaikki. Täällä tapaa ihan kaikki tuttavat ja kaverit, ja lisäksi tutustuu paljon uusia mielenkiintoisia ihmisiä. Et nimenomaan tämä sosiaalinen aspekti on mun mielestä meripäivissä ihana. Meripäivät on siinä mielessä ihan mahtava, kun täällä on ihan jokaiselle jotain. Mä oon ollut itse mukana sellaisessa opettajien yrittäjyyskasvatusseminaarissa, jossa yksi kollega sai idean meripäiväjuoksusta, jonka sit luokkansa kanssa toteutti silloin ensimmäistä kertaa, kun se oli. Se on mun mielestä hieno tärppi. Ja sitten toinen asia on se, että kun olen Kouvolassa töissä, niin varsinkin kaikille kouvolalaisille ja miksei muualtakin tuleville, niin hypätkää runojunaan ja tulkaa runojunalla meripäiville.